maalimaa, mikä tulee mieleen. Ja tietenkin sitä, että niin kuin siellä on meidän järjetään liittyy, niin siellä on penkillä, että mitä tuolla, miten meille käy. Ja sen on maalimaa. Ja niin sulla vaan on myös Suomen nykyjoukkueen ainoa pelaaja, joka on jo toisessa mukana, kun siitä varamiehenä. Mutta kun kapteenikin parhaamalla todella on mahdollisuus selviytyä jälleen mukaan kompetitumaan, mutta se vaatii huippu onnistumista ensi viikolla järjestettävässä asiakarsintaturnauksessa. Kahdeksan maata on jo selvittänyt tiensä Sotsiin, mutta Tysselin karsintaturnauksessa mukana olevat maat taistelevat kahdesta lisäpaikasta. USA on turnauksen ehdoton ennakkosuosikki, mutta myös Suomella on yllätysmahdollisuus kahden parhaan joukkoon. Totta kai pitää niin selkeästi parasta peliä pelata, niin voidaan palata ja varmasti jokainen niin on treenannut ihan yhtä paljon ja haluaa sinne kisoihin ja yhtä lailla. Sieltä pitää saada peli varmaan heti ottaa. Yksin luottaa siihen omaan tekemiseensä ja keskittyy siihen omaan tekemiseensä. Ihan hyvät mahdollisuudet voittaa silloin mikä tahansa on joukkueessa. Mennä sitten sinne kahden parhaan joukkoon. No olisahan se suomalaiselle kurlingille todella tärkeää päästä nyt taas